Siinä näitte, miten forella heitetään suoraan nostolle. Ollaan Mustikkavuoren perheradalla. Reikäpeli kyseessä. 10 väylää pelataan. Ja nyt ollaan saamassa esimakua foremiehen fore-kisasta, joka 9.5. järjestetään. Tässä pelaavat foremies vastaan Heikki, joka on jollain lailla joskus meritoitunut fragmentin heittämisessä suoraan 70 metriä. Eli 9.5. pelataan tämmöinen avajaiskisa. Pelataan Mustikkavuoren ihan upouudella harrasteradalla 18 väylää. Ja siinä on hieman samoja väyliä kuin tässä nyt videolla nähtävällä perheradalla. Ja ensimmäinen kierros heitetään siis ihan pelkkää forea alusta loppuun asti. Ja toinen kierros on sitten normi meininki. Nyt me päästään seuraamaan, miltä se näyttää sitten ihan käytännössä. Ja nyt ollaan ykkösväylällä ja tässä on meidän foremies Emppa. Emppahan heittää pelkkää forea. Menikö sen tarkasti, kuten näette? Siinä oli ihan hyvä avaus. Eli Elias Huhtamäki on kyseessä ja katsotaan, miten Heikki vastaa tässä. Edelleen pelkkää forea. Heikkihän on tunnettu tästä kauniista linjakkaasta forestaa. Niin katsotaan, miten se nyt tällä ekaväylällä heti lähtee toimimaan. Jaha, hän lähti hakemaan tuolta vasemmalta puolelta autin päältä ja nyt ollaan varsin hyvillä paikoilla molemmat tässä. Lähdetään puttaamaan. Puttaaminenhan nyt tapahtuu myöskin vain forella. Emppa eli foremies puttaa kaikilta etäisyyksiltä forelta. Oli sitten 10 metriä tai 2 metriä. Oi, kilahti Heikillä, kyllä nyt lipsahti ihan pikkusen kauas, että meidän pitää tulla tuo lähestyminen jälleen kerran sillä forella. Eihän se mene sinne päinkään. Pokia lähdetään nyt tästä selvästikin hakemaan ja Emppa menee tuohon, siinä on Töni avustamassa ja kattokaapas, noin. Ja kyllä nyt tämä taisi mennä Empalle tämä väylä. Hyvä, siitä tuli 1 piste. Kakkosväylällä ollaan, tämä on semmoinen potentiaalinen holariväylä. Emppa ei paljon mieti, kun se pistää tuon foreen tuolta. Niin kuin nähtiin, niin se on ihan juuressa. Katsotaan, miten Heikki siihen vastaa. Tuolla zonella se sinne heittää. Pikkusen meni leveäksi, mutta kyllähän se sieltä feidaa. Ja nyt ollaan puttietäisyyksillä sitten. Ja jälleen kerran tällä lailla haara forella, olisikohan siellä tommonen ryno, millä Heikki aika hienosti aina naputtelee noita lähdet. Kato, että päihitu. Hän tietää itsekin, että nyt ei ollut ehkä ihan niin kuin suuta kohdilla, mutta Emppa laittaa. Pum pum. Forepönttö. Siinä taisi Heikille jonkinlainen kuittila. Emppa on kyllä iloinen, että oli se tulos sitten 10 metriä sivussa tai koriin. Niin hyvä heitto. Ja heittäminen yleensäkin on aina mukavaa. Ja nyt ollaan sitten seuraavalla väylällä. Kori on tuolla lyhtypylvää ja koivun takana. Suoraan näkyy panta tuolla. Nyt me lähti vähän sivuun. Ja Heikin vastaus tulee tässä. Nyt on aika hyvän näköinen. Pikkasen menee yli. No se on kyllä aika juuressa. Nyt on Heikillä pienet mahdollisuudet. No noista edellisistä puttiforeista niin päätellen, niin vielä on tekemistä, mutta katsotaan mitä Emppa tästä tekee. Lähellä. Paaria tästä heitetään ja Heikki on kyllä aika lähellä, että se taitaa olla Emppa ensin kokeilemassa, että siinä on vähän hankala heittopaikka, mutta siihen asettaudutaan ja oi, nyt meni kyllä vasemmalta vähän ohi. Ei haitannut. Nyt taitaa ehkä Heikki viedä kyllä tämän väylän. Katsotaan napauttaa. Nyt kyllä. Olikohan tuo korin vika? Mitä luulette? Aika keskelle meni, mutta taitaa silti mennä Heikille. Nyt on tilanteita. Nyt on tapahtumia ja tilanteita. No se on Heikki vieläkin yrittämässä. Mutta ei se kyllä tuo metrin foren heittäminen osoittautuu nyt kyllä yllättävän hankalaksi kiekoksi. No, kyllä se nyt ihan vierestä menee, mutta nyt en edes siis päässyt kärryille, että montako kertaa tuota puttirallia tuli tuossa harrasta. Mutta ei se Empallakaan nyt ihan. Tai sitten itsekin nyt taisi jäädä vähän näppeihin, mutta nyt ollaan näin lähellä. Ja kyllä tästä foremies kyllä laittaa. Hyvä. Näin. Taisi mennä tasan tämä, että ei kummallekaan pistettä siitä. Nyt voi heittää. Kori näkyy tuolla kiven päällä ja nyt on hyvä.
mutta pikkusen ohi. Taisi mennä pikkusen pitkäksi, sieltä on Olipa vähän hyvä heitto. hankala tulla, kori on vähän ylämäessä, mutta niin kuin näette, että foremies ei ihan hirveästi mieti tuota heittoa, että se kyllä tietää mitä se tekee. Sinne kopsaati Heikillä, nyt jäi kyllä kauas sieltä tien toiselle puolelle. Täältä ehkä tullaan vaan alle tuohon kiven juureen. No niin, siellä se on siitä. No mä en sano enää mitään näistä etäisyyksistä, että miten läheltä pitäisi saada. Ja oi, nyt osu putkeen. Pikkusen kimpos kauas. Se on Empan vuoro vielä. Oi, ketjuista pihalle. Lähellä Että kun on lähellä. Ja Heikki. Mitenhän se nyt keskittyy tähän, kun tuo edellinen oli? Ihan samalla lailla jatkaa Heikki. Nyt taitaa olla apina vähän selässä tuo edellisen puttirallin takia. Oi, nyt oli kyllä, tämä oli nyt oli maailmassa virhe. Sen olisi kyllä pitänyt jäädä sinne. Mutta se on ilmeisesti tuo foreen kulma vähän semmoinen tuossa kiekossa, että se saattaa helposti sylkeä. Nyt keskitytään. Keskityttiin. Ei sekään aina takaa, kuten nähdään niin suotuisaa lopputulosta, mutta nyt pistäpä Emppa-pönttöön. Kyllä, ja voimalla. Ja niinpä se foremies vei tämänkin väylän ja nyt me heitetään väylä numero 5, 53 metriä suoraan kori tuolla eessä ja siitä lähtee Empa heitto. No joo, ei se varmaan ihan ole ringissä, mutta ei sillä ole mitään väliä, kun foremies laittaa noita hyvällä prosentilla. Ja mä oli kyllä suhteellisen luokaton heitto, mutta siellä se oli hyvillä etäisyyksillä sekin. Onkohan Heikki harjoitellut talvella forea miten paljon tuolla hallissa verkkoa. On se voinut sitä harjoitella. Siinä ollaan juuressa. Ja Heikki. Nyt olisi Heikillä mahdollisuus ottaa tästä piste. Ja näin kävi. Heikki tasoittaa 3-1. Lähenee. Kori tuolla pitää tuolta vasemmalta kiertää. Nyt menee kyllä oikealta reippaasti pitkäksi. No, en tiedä. On se siinä. Heikin tuo putin perusteella, foreputin perusteella pitäisi olla putkessa kiinni, niin se pommi varmasti tulisi se birdie sieltä. Mutta nyt feidi tulee jo. Tulee ja pikku hyppy. Ei kauheasti hypännyt. Nyt ollaan ehkä, Emppo pikkusen kauempana, niin nyt meni kyllä alta ohi. Ja kun tuota hankea tuossa vielä vähän näyttäisi olevan, niin pikkusen liukuu sitä hankea pitkin. Nyt on Heikillä mahdollisuus ottaa tästä tasoittava. Ja näin käy. Nyt saa Heikki varmaan vähän tästä juonesta kiinni. Noita foreneppejä. Se on entiselle ultimaten pelaajalle suhteellisen helppo heitto tuo foreneppi pitäisi olla. Tämä onkin mielenkiintoinen väylä. Siinä ihan hirveästi on näkyvyyttä tuonne korille tuosta tiiltä ja se pitää tulla tuolta oikein kautta korkea. Niin kuin Töni tuossa vähän ohjeistaa ja sieltä lähtee Empa. Nyt näyttää hyvältä. Oi. Nyt ollaan lähellä. Ja Emppa on iloinen. Hanska käestä ja sitten pannaan pönttöön. Noin. Ja birdie. Hyvä. Hienosti. Heikki on tässä pöröpaikoilla. Ei mennytkään kauhean kauas se Heikin. Ja myös. Nyt näyttäisi olevan vähän enemmän niin kuin ajatusta tuossa kiekossa. Ja 3-2 edelleen, eli se meni tasa. Kori on tuolla oikealla. Näkyy ihan pikkuselta puitterausta. Heikki lähtee heittämään. Liian tiukasti yritti tuosta ja en tiedä. Jäi siihen metsikköön varmaan pikkusen vaikeeseen paikkaan. En tiedä, miten sieltä forella tullaan. Empan vastaus on tässä. Heikillä oli honorit tuossa. Ja sitten, nyt meni vähän liian pitkäksi, mutta saa nähdä. Nyt ollaan molemmilla puolilla metikössä vähän sen. Joo, no kyllä tästä ehkä tarkka mies melkein laittaa pönttöön, mutta ei ihan. Nyt kierähti tuonne alas. Sieltä pitää tulla nyt ylämäkeen. Mitä tekee foremies? Heittää kameramiehelle. Se oli tommonen kiekko. Ja siinä näette. Tämmöisillä niitä foreja painitaan. Oi, Heikki olikin näin lähellä. Nyt Heikki tasoitti. Se ei mennytkään tuonne metikköön, vaan se jäi ihan tuohon hyville puttipaikoille. Ja nyt ollaan tokavikalla väylällä. Suora heitto tuonne eteen, kori näkyy siellä ja siitä lähtee Heikin heitto. Aika hyvältä näyttää. Pikku feidi siihen. Taisiko mennä vähän pitkäksi? Ei. Hyvillä paikoilla on. Nyt pitää Empan laittaa aika hyvä heitto tähän, jos meinaa. Ja Empahan pistää. Pysäyppä siihen, niin
Siellä on semmoinen oja, mutta siellä on pienet mahdollisuudet jostain välistä puikata se fore. Pitkäksi meni vähän Heikillä, mutta katsotaan, että onko se nyt saanut tämän. ei ihan, kyllä tää on vaikea heittää tuo fore lähietäisyydeltä, niin kuin nähdään tässäkin. Niin nyt oltiin siellä se meni kauas. Tien puolella tuossa, niin tavallaan tultiin yli tuosta korista. Ei! Nyt oli kyllä kans lähellä. Taisi tuohon alakoppaan kolahtaa. Ja mullakin meni vähän nyt suunnat tässä sekaisin, mutta nyt otti Heikki tästä paariin ja se tarkoittaa sitä, että meni johtoon. Ja nyt mennään viimeiselle väylälle. Kori tuolla alamäessä vasemmalla Heikillä. Aika hyvä heitto siihen, ei kun kolahti siihen viimeiseen puuhun, mikä on yleensä tässä se hankaluus. Että tuo pitää väistää tuo koivikko tuosta tarpeeksi olla tuossa. Nyt oli aika suora heitto empalla, niin se jäi tuohon niin sanottuun perämettään johonkin. Ja tuolla näkyy kori. Siinä on semmoinen kuusi siinä korin vieressä, niin taisi jäädä sinne taakse. Tuo kuusi juuri, mistä Heikki tulee tuohon. Ui! Pitkäksi meni. Tuolla alamäki. Sieltä tullaan näin ylöspäin. Ja alakoppa. Nyt on empalla mahdollisuus. Katsotaan, mihin se meni se avaus. Eikö se jatkoheitto. Mutta Väimpä. sieltä me napautettiin forella kuusen juurelta sisään. Ja nyt taisi käydä niin, että peli onkin tasan. Mitäs nyt tapahtuu? Se päättyikin tasan. Minä ajattelin, että tuleeko tässä vielä joku sudari, mutta hyvä mielenkisahan tämä oli ja hyvä mielenkisa on tämä Foremiehen Fore-kisakin. Että tulkapa haastamaan Emppa ja tulkapa kokeilemaan, että käykö niin kuin Heikille käy tuossa alkukiessillä, että metristä ohi Forella putti, mutta sitä pääsee kokeilemaan. Tulkaa ihmeessä hyvän tekeväisyyskisaan tänne Ähtärin hienolle baanalle, Mustikkavuorelle ja minä kiitän ja kuittaan ja mukava kun katsoit.